Näin on täällä Kempeleen jääahdilla päättynyt juuri harjoitusottelu Kiekkolaserin 07 vastaan 08. Meillä haastattelussa Kiekkolaserin 08 joukkueessa numero 88 pelaava Veeti Korkiakoski. Morjesta Veeti, mitä äijälle kuuluu? Ihan hyvä. Tuukko Veeti vähän tänne sivumalle, kun jäävytyskone ajelee, niin ei välttämättä kuulu tuo ääni oikein hyvin. Niin miten meni tuo peli? Ihan hyvin. Tää voitettiin ja tuli pisteitäkin. Tuli pisteitäkin. Miten muuten kausi on mennyt? Hyvin on mennyt jo. Joo, onko Veeti sulla kukaan suosikki jääkiekkoilija? No, Connor McDavid. Connor McDavid. Tuleeko paljon seurattua NRiä? Tulee, kotona meillä on se Telia, niin pystyy katsoa sieltä. Pysytte katsoa sieltä? Entä tuleeko SM-liigaa ollenkaan seurattua? Joo, joka kärppäpeli. Joka kärppäpeli katot? Niin. Onko sieltä ketään suosikki pelaajaa? No, Kärpistä. Tuleeko mieleen? Pyörällä Mika. Tiedätkö Veeti, meillä on meille oikeastaan samaa. Pyörällä on minunkin suosikki. Miten niin Veeti, onko sulla muita harrastuksia? Salibändi ainakin ilmeisesti on. Joo. Salibändiä pelaat? Joo. Joo, sä oot kovaa käymään ulkoteillä myös. Joo. Joo, mä muistan kerran ajettiin kovalla pakkasella tuolla Karhuetan kentän ohi. Mulla oli kyyvissä tuo siskon joku lapsi, siskon tyttö siinä ja kysyi, että kukahan tuolla yksi on tuommoisella pakkasella. Niin se sanoi, että se on tuo yksi Veeti. Niin sinä siellä olit yksi kovalla pakkasella vaan ulkoteillä. Tulee aika paljon käytyä. Joo. Kyllä. Miten maistuu tällä hetkellä jääkiekon harrastaminen? Kiva se on ja alasin jatkaa pitkälle. Kyllä. Mitäkö tää? Tähän haluan kyllä jatkaa pitkälle. Niin, että motivaatio on kova, että haluat jatkaa pitkälle. Mm. Kyllä. Haluatko lähettää terveisiä kellekään tämän videon välityksellä? No, äitille ja iskälle. Äitille ja iskälle. Siinä mennään äitille ja iskälle terveiset perille. Ei mitään. Kiitoksia Veeti oikein paljon haastattelusta ja oikein hyvää ystävänpäivää. Kiitos samoin. Kiitos.